Jas, mitäs meillä täällä? Jumala lupasi, että kaikki maan kansakunnat siunaisivat itsensä Abrahamin siemenen välityksellä. Rob. Jumala lupasi, että kaikki maan kansakunnat siunaisivat itsensä Abrahamin siemenen välityksellä. 1. Mooseksen kirja. Jumala muodosti Abrahamin jälkeläisistä kansakunnan ennen kaikkea tuottamaan koko Messia, joka antaisi elämän koko ihmiskunnan puolesta. No eikö se Robelle kelepaa? Anna mulle, minä haluan lukea Jumalan sanaa. Anna tänne siis. Elää minun vartiotorni ja mulla on kesken se. Anna mulle se. Minun Jumala, anna tänne. Kappasia repimätöntä lehteä. Anna kun mä katon mitä se sanoo uskonnosta ja politiikasta. Anna mulle se. Mikään enää. Tämä on jännä. Haluaisit sä, Roope, tietää, mitä on todellinen oikeudenmukaisuus Jumalan hallituksen alaisuudessa? Raamatun ennustukset osoittavat, että nykyinen maailma korvataan pian uudella maailmalla, jonka Jumala saa aikaan. Siihen on vain yksi hallitus. Mitä sinä sanot tämmöistä tekstistä? Anna mulle se. Mulla on lukematta se. Tää lukematta paskaa niinkin. Annatko mulle sen? Oot sä kyllä kovaa lukemaan?